voi sanoa, että siis Aki on niin kuin se julkisuuteen se henkilö, mutta enempää mä en niin kuin paljasta siinä, että ketä tai kuin monta siinä on. Mutta siis Aki ei ole ainoa, sen verran voin sanoa. Mutta se on niin kuin julkisuuteen Aki, joka sitten esiintyy ja edustaa mua. Ja oikeuteen ja tuonne päin. Ja Akihan on aika moniakin tällaisia tästä asiasta syrjittyjä jo edustanut. Ja tietääkseni ei hänellä ainakaan mitään tällaista uhkailua tai pankkitilien sulkemista ole. Että ehkä tämä on vaan sellaista, niin kuin, mitä me saadaan pelkäämään, ettei me uskallettaisi puhua näistä asioista. Joo, eikä siis tässä pitää olla valmis vaikka niin kuin kuolemaan, että ei se niin kuin, ei siinä sen ihmeempää, mutta ei siis minkäänlaista uhkailua ei ole keneltäkään tullut, että ei netissä eikä privaattiviestillä, ei minkäänlaista. Mitäs kun sä oot yrittäjänä, niin onko tämä vaikuttanut millään tavoin sun bisneksiin? Ei ole vaikuttanut, ei. Mä oon vakuutusalalla niin kuin pääosin hommissa, on muutakin toimintaa, mutta ei ole ollut ainakaan mitään, en ole huomannut, että olisi vaikutusta. Joo, ja kun itse vaan ajattelen sitä usein tuossa somessa, kun ihmiset mulle laittaa sit viestiä, että tykkäisin sun postauksista, mutta en uskalla painaa peukku, mutta laitan tälle yksityisviestinä, ettei työantaja näe, mutta ei tarvitse pelätä siis. Joo, ja mä oon siis yrittäjänä vakuutusalalla, ja sitten mä, nää, ketä mulla on päämiehinä tässä, niin niitä mä pidän niinku pois tästä julkisesta keskustelusta kokonaan. Mutta tämän verran totta kai voin sanoa, että yrittäjänä on vakuutusalalla. Niitä, ketä mä sitten edustan niinku firman kautta, niin niitä mä en sitten näihin koronajuttuihin sotke. Joo, sitten Kintsu kysyy, jopa saadaan 8 miljardia ihmistä käyttämään samaa applikaatiota, mutta ei saada sairaaloille samaa käyttöjärjestelmää. Kintsu, pitäisikö meidän perustaa firma tuohon ja sanoa, että me voidaan nyt yhdistää tämä koronapassi sitten kaikkiin näihin sairaaloihin, että saa tämä tyrannia toimii mahdollisimman hyvällä tavalla. Joo, kyllä mäkin muistan, kun mä olin kauhean ahdistunut, että tuleeko tämä passi ja saako ihminen enää ruokakaupasta ruokaa tai jotain. Niin sitten yksi sellainen vähän fiksumpi ihminen sanoi mulle, että hei, hän oli eilen junassa ja siellä ei toiminut edes tämä VR. Ei pystynyt sillä applikaatiolla ostaa edes VR-junalippua, niin se sanoi, että ole sitten ostamatta, kun täällä ei pysty käteisellä ostaa, eikä täällä pysty pankkikortilla ostaa, eikä netissä, niin me ilmaiseksi, että siksi hitsi hänkin tajusi, että ei nämä voi koskaan toimia, kun ei nämä niin kuin... Joo, VR:ssä ei toimi edes vessa. Sanotaan, että toimii kuin junan vessa, mutta ei edes se toimi. Sitten Leena kysyy, miten oma perheesi on suhtautunut oikeuskeissiin, ja onko mennyt välit moneen ihmiseen tämän massasta poikkeavan mielipiteen vuoksi? Kaikkien sisarusta ja sitten iskä on, äiti ei ole enää hengissä, mutta kaikkien kanssa on hyvät välit, ja aidosti hyvät välit, ei ole mennyt välejä poikki. Ja sitten tukeekin löytyy perheestä sitten, ja tämä mulla toi nuorin sisko tulee ihan 3 päivää tänne Helsinkiin sitten. Jeesa on tuossa tapahtumassa, ja se on oikeudessa sitten todistaan kanssa yhdestä jutusta, ja Veera on, tässä on 30 paikan päälle sitten jeesaamaan, ja paljon tullut uusia ystäviä. On sitten varmaa, että ei enää niin sitten niin olla tekemisissä. Ihmiset ehkä ajattelee tälleen, että tämä on vähän hullu juttu, mihin mä oon lähtenyt, ja onhan tämä siis sillä tavalla crazyä, että isot niin kuin riskit tässä. En mä tiedä. Mun mielestä on silleen sitten loppuviimeen helpompaa, kun oot vaan aidosti oma itsesi, teet sen, mihinkä sä uskot, että on oikein, ja mikä täytyy tehdä, ja oot avoimesti sitä mieltä, niin sitten ihmiset tavallaan se sitten ehkä hyväksyy, että no okei, tämä on tämmöinen, ei tälle voi mitään. Jotenkin silleen, ja ei ole mitään anteeksi pyydettävää, että jos joku kaupungilla katsoo, että no tuossa se patseri oikeuteen haastaja menee, niin ei mun tarvi mitään hävetä siinä, kuka tahansa voi tulla pysäyttää ja kyselee aiheesta ja muuta, että tämä on kunniallinen juttu, tässä ei mitään, niin kuin, kestää täysin päivänvalon tämä asia ja muuta. Mutta joo, on joitakin hyviä tuttuja sille, että on tullut viestiä tai vihjeitä, että ei nyt ei kyllä ihan niin kuin, ole niin kuin peukut pystyssä tämän homman suhteen, mutta niin eipä siinä, ei voi ikinä miellyttää kaikkia, eikä niin se on täys niin kuin mahdottomuus, eikä tässä sen takia ollakaan, että miellytettäisiin niin sanottu suurta yleisöä tai muuta, että niin tässä on sen takia, että meillä on niin kuin perusvapaus toimisi täällä. Ja ihmeellistähän tämä on, että meidän pitää Suomessa tehdä tämmöinen juttu tai tämän tyyppisiä. Eihän meidän pitäisi tämmöisistä vääntää täällä koskaan. Tämähän on ihan niin kuin perversi tilanne, siis tämähän on ihan sairas juttu, että maailman onnellisimmissa maassa, mikä nyt, mitä tiedä, propagandaa se sitten on, niin täytyy tällaisesta asiasta vääntää, että pääseekö ilman lääkkeitä kahville vai ei. Eihän tässä mitään järkeä. Eihän tässä ole mitään järkeä, kun ajattelet, miten paljon hoitoalalta puuttuu porukkaa. Niin se on just sen verran matemaattisesti laskettuna, ketkä lähti tämän takia, että ne eivät halua ottaa tätä kokeilusta injektiota sitten itteensä. Joo. Tai aikaisempiakaan näitä injektioita. Tiedän kyllä monet, ketkä lähti sen takia. Joo, ei. Siis vapaus on niinku tärkeimpiä arvoja, mitä meillä on. Että, mitä just tuossa eilen laitoin Twitterinkin lyhyen twiitin, että Finlandia hymnissä sanotaan, että karkoit itseä orjuuden niin kuin Suomesta, että näytit maailmalle. Ja vanha sotilasmarssi, Sillanpään marssilaulu, niin siinäkin sanotaan, että josta Kallehin on vapaus. Tämä on hurjaa, että
meidän pitää näitä asioita nyt Suomessa sitten puolustaa ja ottaa niin kuin yksityishenkilönä isoja riskejä tässä, että tämä vapaus säilyy täällä. Erikoista tämä on. No sitten täällä on tämmöinen kysymys, että joku kyseli TikTokissa, että tietääkö kukaan, mitä kuuluu Rainer Fulmichille? Joo, sehän on se saksalainen lakimies, joka on sitten näihin koronahommia ottanut kantaa ja muuta. Mä en tiedä hänestä nyt muuta kuin sitten, että pidätettynä. Ja mikä sitten siinä tilanne tällä hetkellä, en osaa sanoa. Oma sen Telegram-kanavalla, mä en tiedä kuka sitä lähettää näitä viestejä, mä joskus luon. En tiedä, missä hän nyt sitten, tai mikä tilanne siellä nyt tarkalleen sitten on. No sitten Heikki kysyy, onko sinua pyydetty koskaan rotaareihin tai Lions-jäseneksi? Ei ole muistaakseni rotaareihin tai Lionsseihin pyydetty. Kun mä kelaan taaksepäin, mä Jyväskylässä joskus opiskelin, niin siellä mä taisin kuulla näistä rotaareista ja Lionsista, mutta ei ole niin kuin, muistaakseni tullut mitään pyyntöä liittyä niihin. Ei ole mitään semmoista. Ja ei ole tullut rapparilossiin kutsua, eikä tullut sinne mikään oddfellowsia sitten toinen tämmöinen. Ne, jotka ei muuten tiedä, niin tämä vapaamuurarit on vähän tämmöinen, siellä on tämmöistä niin kuin oikein lääkäriporukkaa ja kaikkea muuta sitten juristia. Sitten tämä oddfellows-järjestö, niin se on sitten tämmöinen enemmän niin kuin käsityöläisten versio tästä vapaamuurarista, niin kuin tämmöistä käsityöläisammattia. Se on vähän niin kuin erityyppinen sitten. Näistä, näähän toimii täällä Suomessa nämä molemmat klubit sitten, ja en tiedä sitten minkälaisia kaikkea, niin kuin mitä nämä nyt on. Uskollisuuden valoja ne on tehnyt siellä sitten toisilleen, jos työelämässä tulee ongelmia tai muuta. Tähän internetistä löytyy sitten paljon tavaraa. Ja tämmöinen muuten hauska juttu näihin vapaamuurreihin liittyen, niin mä tunnen yhden kaverin, joka on jäsen vapaamuurreissa. Mä oon sille sanonut monta kertaa, että tämä ei ole hyvä juttu ja muuta. Hän ei niin korkealla tasolla siinä taida ilmeisesti olla, mutta hän sanoi mulle tämmöisen jutun, että silloin kun oli tämä Yasser Arafat ja sitten tämä, mä en tiedä oliko se Yitzhak Rabin vai kuka siellä oli se Israelin presidentti, sitten Yasser Arafat oli se vai PLO-johtaja. He kuului samaa, ne oli molemmat rappareita, eli tämä palestinalaisten johtaja ja sitten Israelin johtaja, ne kuului samaan lossiin. Eli oli julkisuudessa vihollisia keskenään, mutta sitten oli samassa rapparilossissa, toinen oli muslimi ja toinen sitten juutalainen, kaikkea tämmöistä. Eikö tämä nyt ole sanottukin, että tämä kaikki sota on niin kuin kaikkein parasta bisnestä, että jos ei oikein mene hyvin jollain tietyillä aloilla, niin sitten vaan joku sota pystyy, että saadaan jälleen rakennusrahat sinne sitten. Niin, varmaan aseteollisuus saa paljon rahaa ja sitten saa nämä, mikä tämä nyt on, rakennusfirmat ja kaikki tämmöiset sitten. Ja... Niin mun piti kysyä tuosta äskeisestä kysymyksestä vielä, kun sä kysyttiin, että onko sua pyydetty noihin, niin onko sä kattonut sen Netflix-sarjan, sen, onko se The Pill, mikä kertoo siitä oksikonista, tästä kipulääkkeestä. Todellinen tämä opioidikriisin, niin kuin Amerikassa, kun on tämmöinen, mikäköhän se olisi suku, lääkärisuku, mitkä teki tällaisen, lanseerasi tämän oksikonin, tämän tämmöisen todella tehokkaan opioidipohjaisen kipulääkkeen, niin siitä on tosi hyvä Netflix-sarja. Siinä ne kertoo, että miten, jos joku ei tuolta siellä FDA:ssa hyväksynyt sitä, niin eka ne kiristi, sitten ne lahjo sen, ja sitten se pääsi niille töihin, että pikkupalkka, joku virkamies, ja sitten se yhtäkkiä pääsee tämmöiseen, saa kaikki kädilläkit ja hyvännäköiset naiset ja muut. Kaikki tämmöistä pystytään tekemään. Että mikä se sarjan nimi on? Se on mun mielestä The Pill. The Pill, joo. En ole sitä ennen nähnyt. Nyt mä katsoin sitä, viimeksi on seurannut siinä monta jaksoa, tämä atomipommihomma. Joo. Neuvostoliitto, Amerikka. Sitä mä katsoin nyt viikonloppuna. En ole mä olen saada ylös tuohon, niin täytyy seurata. Joo, tässä mä katsoin, oliko sen nimi The Pill? Mutta se on niin kuin oksikonttin se lääke. No ehkä joku laittaa tuohon chattiin, mikä sen sarjan nimi on. Nämä meni niin nopeasti nämä, että sulla on niin paljon katsojia, mutta... Eli oksikontit on Suomen kaduillakin ongelma ollut jo vuosia. Kun täällä Jenkessä on tuo opioidikriisi, niin se on vissiin levinnyt Suomeen. Joo, joku lääke tuo oksikontit sitten. Joo. Ja kun mä itse käytän mitään lääkkeitä, niin mä oon vähän... Joo. Tulee uusia termejä täällä, tai nimi. Oksimoroni, mikä se onkaan? Se on sitten joku toinen nimitys sitten jengistä, mikä on kuullut. Ei se ollut. Eikö se nimi ole? Eikö nyt mä tiedä, mikä se nimi on? Se oli Painkiller varmaan. Mä oon niin huono muistamaan näitä kaikkia sarjoja. Joo, Painkiller. Eli tämä kertoo tällaisesta lääkärisuvusta, lääkefirmasta, mikä tekee todella hyvän markkinointisuunnitelmaa. Et siinä on sellaiset hyvännäköiset naiset, mitkä käy kaikki maalaislääkäritkin hurmaamassa, että rupette tätä heidän lääkettä, joka on todella addiktoivani määrään. Hei, tämmöinen tuli muuten mieleen tähän mediatouhuun, että nyt jos ajatellaan, että menee vaikka tuohon K-markettiin, S-markettiin, Alepaan, R-kioskille ja huoltoasemalle, niin siellähän myydään Iltasanomaa Iltalehteen paperiversiona. Mä en tiedä, mitä se maksaa nykyään, onko se 3 euroa kappale, 2 euroa vai mikä se on hinta. Niin niitä
jengi ostaa vaan ihan muutamia sieltä hyllystä. Eihän tämä Ilta-Sanomat voi elää millään tällä paperilevikillä, mikä siellä on siellä hyllyissä. Se on vaan niin kuin, että se avaa jengi silmiä tai niin kuin he kerättää huomioon. Näillä on kumminkin valtavat koneistot takana siellä, niin niiden on saatava ihan älyttömiä rahoja näiltä lääketeollisuudelta ja muualta, mitkä puskee sitä narratiivia siellä sitten myönteiseen suuntaan sitten kauppa käy. Et miettikää, että se lääkefirma laittaa X-summan rahaa niin kuin Ilta-Sanomien kassaan ja Hesarin kassaan ja toisaalta sitten poliitikot tekee diilin näiden lääkefirmojen kanssa, että valtion kassasta otetaan meidän rahaa ja ostetaan heiltä ja sitten ne syöttää medialle rahaa, että se media sitten puskee sellaista narratiivia, että jengi hakee niitä näin. Ja se on tämmöinen niin kuin ekosysteemi. Siis se on ihan näiden, niin kuin, jos itse ajattelen tämmöistä pyramidihuijausta, jos mennään tämmöisiin kunnansalaliittoihin, että tämä on niin kuin se porukka, jos ajatellaan, että sehän on tosiasia, että maailmassa 90% kaikesta rahasta omistaa 5% ihmisistä tai 95% kaikesta omaisuudesta ja varallisuudesta on 5% käsissä, niin totta kai ne haluavat, että niiden totuus tulee julki. Se on ihan naurettavaa ajatella, että tämä joku valtamedia olisi riippumaton media. Se on propagandakoneisto. Joo, se on just vaan niin kuin luomaan rahaa ja valtaa ja agendaa ja kaikkea tällaista. Ei se tarkoita, että kaikki, mikä valtamediasta tulee, on väärää tietoa. Ei se sitä tarkoita. Mutta se, miten se asia aina twistataan siellä, niin sehän on niin kuin se homman nimi. On siellä välillä hyviäkin juttuja. Ja 10% niiden kuulema pitää kertoa totta. Että se ei menisi aivan sellaiseksi just spinniin tai tällaiseksi. Että se on niinku oltava se, ja se yleensä tulee se totuus, niin kuin se vaikka sunkin, rupeapa tarkkailemaan, että sunkin tästä oikeudenkäynnistä, niin se yleensä laitetaan keskellä yötä, ja se on sitten aamulla jo painunut unholaa. Niin, sikäli mikäli ne julkaisee jotain, että... No niin, sitten Whiteshadow kysyy, että mikä on Mikan mielestä toivottu tulos, mitä käräjäoikeudessa voisi saavuttaa? No voitto tietenkin. Ei me olla siellä niin kuin vaan todistaa, miten mä tätä valtioon, vaan me ollaan voittaa. Mutta siis me voidaan tehdä vaan se meidän oma osuus. Mehän tullaan nyt julkaisemaan näitä papereitakin, mitä lähtenyt tuonne oikeuteen, ne isot niput ja kaikkea tällaista. Ja sitten ensi viikon torstaina, kun meillä on se eventti täällä Helsingissä, mihin on tervetullut mukaan. Niin Kerropa vähän enemmän siitä eventistä. Mä en ole siitä edes kuullut. Joo, mä voisin jakaa itse asiassa tuohon. Näkyykö tämä, mutta jos mä laitan tuohon chattiin, niin näkyykö se täällä jengille toi? Eiku. Tuolla alareunassa on toi present. Jos on sulla auki, niin sieltä sä pystyt jakaa. Joo, ootas ihan. Eli jos mä painan tuosta present, niin jakaako se sitten mun ruudun? Joo, mutta mun pitää nostaa sen, että jos tulee väärä, niin se ei heti näy kaikille. Ei haittaa. Joo, oota. Share screen, mä painan tuohon noin. No niin, laitetaanko se vielä ihan isoksi tuolla? Laitan vaan. Näkyykö nyt siellä? Joo, ja sit sä voit suomentaa sen siitä. Joo, niin meillä tosiaan ensi viikon, kun me ei saada kuvata niitä oikeudenkäyntipäiviä, niin kuin kerroin tuossa alussa, niin me järjestetään sitten ensi viikon torstaina tapahtuma tuossa Balder-salilla. Se on Aleksanterin katu 12 on se osoite, Senaatin tori siinä vieressä. Se on englannin kielellä se tapahtuma sen takia, että me kuvataan siellä COVID-pass-dokumenttia. Samalla yleisöä ei kuvata, eli siellä kuvataan vaan puheita ja sitten keskustelupaneelia. Se kestää ehkä 4 tuntia yhteensä. 6:00 aukeaa ovet ja sitten kello 19 aukeaa alkaa tapahtuma ja siellä on sitten hostina eli juontajana tämä Malu Montclair Tanskasta, Tanskan vapausliikkeen johtaja, tosi mahtava nainen. Juontajana siellä tutustui siihen Ruotsissa. Ja sitten mä puhun siellä sen mun puheen, minkä mä puhun oikeudessa, niin mä puhun sen englanniksi sitten siellä. Se tulee menee historiaan, se tulee sitten myöhemmin julkaiseen netissä. Ja sitten Aki Nummelin lakimies tulee puhumaan niin kuin perusoikeuksista, koronapassista ja sitten tulevaisuudesta liittyen näihin perusvapauksiin. Ei tule mikään pitkä luento olemaan, mutta semmoinen ytimekäs. Sitten on 1.5 tunnin tauko ja sitten tulee Aseen Malhotra Briteistä tunnin verran suunnilleen puhumaan. Eli hän puhuu sitten sen puheen, minkä hän puhuu perjantaina, eli päivä tai jälkeen oikeudessa. Aseen on ehkä yksi maailman parhaimpia puhujia liittyen näihin koronatyranniaan liittyen. Mä itse kuulin häntä eka kerran viime vuoden tammikuussa Ruotsissa. Siellä oli paljon näitä tyyppejä, jotka hän kahden päivän eventissä ja Asem aloitti sen ja se oli mun mielestä ihan ykköspuhuja siellä. Ja hänhän itse otti nämä rokotteet ja hänen isäkin kuoli pian niiden jälkeen. Todennäköisesti oli liitty rokotteisiin, näin hän ainakin itse epäilee tai viestinyt sen suuntaisesti. Hänen isä oli Britannia tämmöisen sydänsäätiön, oliko varapuheenjohtaja. Ja Asem on ollut Britanniassa, Amerikassa, Australiassa, valtamediassakin monesti esillä. Puhunut näistä aiheista ihan isossa mediassa. Katsotaan, miten päästään Suomessa valtamediaan hänen kanssa. Tämä on puhe tulee jäämään historiaa sitten, mitä Asem siellä puhuu. Ja Asemin puheen jälkeen on tämmöinen keskustelupaneeli. Siellä on Merike Sirelpuu, jos tunnetetaan Suomessa asuvan virolaisen naisen, joka niin kuin pakko testattiin PCR-testillä Suomen poliisin toimesta. Todella raju tarina ja
Sitten on Helena Pesonen Espoosta, hänen poika suunnilleen mun ikäinen kuoli koronan rokotteeseen, ihan virallisesti vahvistettu. Eli se sai tämmöisen tromboosista joku tämän niminen vaiva, niin kuin verijuttu, ja kuoli sitten siihen. Ja Miko Roikonen sitten sai sen vakavan sydänongelman sitten noin tunti Pfizerin rokotteen jälkeen, ja edelleen sitten syö lääkkeitä ja tullut lisädiagnooseja ja muita, ja Mikokin on nuori mies, 26-27-vuotias vasta nyt. Ja Asem on tietenkin mukana siinä ja minä ja muuta tuossa keskustelupaneelissa, ja sekin nauhoitetaan. Nämä on niin kuin verifioituja, aitoja tarinoita, oikeita tarinoita. Ei ole mitään keksittyjä väitteitä, että noi on lääkärin vahvistamia, noi haittahommat tuossa. Ja toi merikehommakin on jollakin tavalla mun mielestä oikeudessa menossa edelleen. Ja viimeistään sitten 10 aikaa loppuu tilaisuus siinä. Että 3 tuntia on varmaan toi ohjelma siinä sitten niin kuin lavalla, mutta kello 6 sitten pääsee sinne sitten sisään, ja mun firma maksaa ton tilan siellä, ja mun firma joutuu maksamaan tuotantoyhtiölle näistä kuvauksista ja kaikista. Tapahtumaan pieni pääsymaksu, 24,80 yhteensä on niin kuin per lippu, ja niitä on ihan hyvin mennyt tuossa jo, ja täältä tosiaan nettisivu on sitten, voidaan jakaa siihen vaikka tuohon kaavaan, mistä pystyy sitten ostamaan, tai sinne keskustelujuttuun, niin sieltä pystyy sitten liput hommaamaan. Jos haluaa tulla mukaan, niin tervetuloa, ja mukava nähdä kaikkia, ketä sinne tulee. Ja siinä on varmaan Nummelini, Aki ja minä ja muut ollaan aika sippi sitten perjantai-iltana, kun on 3 päivää vedetty oikeutta ja tämä tapahtuma ja kaikki. Mä tässä ajattelin, että pitää mun reppu ottaa monta pulloa vettä Akille, että se jaksaa puhua siellä 3 päivää siellä oikeudessa. Tulee olemaan kyllä kunnon maratoni. Ihan mahtava. Sitten Ville kysyy tässä, että onko tämä tapahtuma suunnattu enemmänkin ulkomaalaisille vai mikä on kohdeyleisö, kun jenkkiläksi on tiedot tuossa? Kun tämä on periaatteessa kansainvälinen keissi, vaikka tämä on Suomessa, kun tämä koskettaa ympäri maailmaa ihmisiä tämä asia, niin sen takia tehdään englanniksi, koska Suomessa on niin kuin 5 miljoonaa, meitä 5,5 miljoonaa. Tämä on vaan niin kuin, jos me tehtäisiin tähän tulkkaus suomeksi sieltä lavalta, niin tämä tuplaantuisi tämä aika tässä koko hommassa ja kaikkea tällaista. Ja dokumenttielokuva tulee olemaan myös englanniksi. Sen takia vaan, että sitten siinä on paljon isompi potentiaali sitten levitä eteenpäin sillä tiedolla. Tämä saattaa tosiaan mennä sinne Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen asti, niin sitten tämä koskee niin kuin ennakkotapauksena ihan viimeistään siinä vaiheessa, jos näin käy, niin yli 1,5 miljardia ihmistä pelkästään EU:ssa. Siinä heiluu koko Brysseli. Se on todella fiksu tehdä heti alusta lähtien englanniksi, että tämä niin kuin, ja tämähän on kansainvälinen, että kyllähän tämä suomalaisillekin. Kintsu laittoi tähän tämän linkin, eli tämä Holvi, mistä voi noita ostaa, ja me voidaan laittaa tähän meidän videon kuvaukseen se vielä se linkki, sillä tavoin pääsee ihan suoraan siitä. Joo. Just näin. Ja tosiaan jotkut on tuossa laittanut viesti, että pystyykö käteisellä maksaa, niin pystyy, jos siellä on lippuja vapaana, niin on ok käteiselläkin maksaa sitten. Sekin on ihan all right. Ja samalla kun tulee mukaan, niin tukee tätä toimintaa, mitä tehdään. Tämä oikeuskeissi on mulla henkilökohtaisesti valtio Fazeria vastaan, ja tästä on niin kuin ensimmäisestä kierroksesta pelkästään niin kuin mun tiimin kulut, mitkä niin kuin on mun vastuulla, niin noin 70,000 euroa ja kaikkea muuta. Ja sitten tämä koronapassi elokuva tai tämä dokumentti, niin tämä on mun firman niin kuin tilaama. Mun firma lasti siihen niin kuin myyntioikeudet, tuottajafirma sen erikseen, mutta mä niin kuin maksan siitä, sitä tehdään. Niin sitten toi tilavuokra ja kuvaaminen kaikki maksaa, niin sen takia, että tuossa on tuolla lipullakin hinta. Mukava olisi kaikki tehdä ilmatteeksi kaikille, mutta tässä on vähän David vastaan koljet asetelma tälleen ekonomisestikin, kun ajatellaan sitten näitä isoja Fazeria 1,5 miljardia liikevaihto pelkästään vuodessa. Niin siellä on kymmeniä tai satoja miljoonia rahaa takana ja valtio ja muuta. Ja mä oon ihan niin kuin pienyrittäjä itse, niin ei pysty, niin kuin, tai sanotaan, että tuntuu oikealta laittaa tuommoiselle tapahtumalle niin kuin jopa pieni hinta, että sitten jengi tulee paikalle, kun ottaa niin kuin kaiken tämän huomioon, mitä tässä on sitten meneillään. Toivotaan, että saatte kaikki liput myytyä nyt jo. Toivottavasti meidän katsojatkin ostaa niitä. Ja tuo on pieni hinta yhdelle, mutta sitten kun yksi joutuisi maksamaan, sinä joutuisit maksamaan kaiken, niin joukossa on voimaa, eikö niin? Joo, joukossa on voimaa. Ja tosiaan, jos ei pääse paikalle, niin sitten me tullaan niin kuin jonkun aikaa tuon jälkeen sitten netissä julkaisee YouTubessa, Rumplessa, X:ssä, joka puolella sitten se tilaisuus ja puheet, että voi sitten katsoa siellä myös. Joo, ja sitten yleisölle vielä piti sanoa se, että vaikka mitään, niin kuin, ei olisi varaa maksaakaan mitään niin kuin meille tai Mikalle, niin tukea, niin se, että painatte peukkua ja jaatte tätä lähetystä tai kommentoitte. Kommenttikin, vaikka jähettää vaikka hymynaaman vaan, niin se nostaa algoritmeissa meidän tätä valtamediassa tämä keissi ei saa mitään huomiota. Niin. Ja sitten jos te tunnette podcast
tästä ihmisiä, eikö tuo mikä 23 minuuttia, onko se ollut siinä? En ole siinä. Se on, onko se Koskela Heikellä tai Heikellä Koskela? Että sinnehän voisi, niillä on aika isot katsojakunnat. He on kanssa aika paljon kritisoinut. Kuopolo-haastattelussa mä olin tuossa, oliko tammi-helmikuussa, ja sunnuntai-iltaan naurettiin studiolle ja annettiin palaa. Joo, se on hyvä. Mitä enemmän saa, siis tässä vaihtoehtomediassa näkyvyyttä, niin sitä enemmän aina tulee uusia ihmisiä. Ja meillähän on nyt tässä totuuden etsiössä silleen, että kun me on kerätty sen verran, että me saadaan striimata myös TikTokiin, koska nuorethan on siellä TikTokissa, niin nyt meillä on kasassa sen verran, että meidän nämä lähetykset pystytään sitten. TikTokissa ne ihmiset ei jaksa katsella näin pitkiä, mutta Anne sitten leikkaa näistä parhaat palat sinne. Nuorikin porukka näkee. TikTokissa voi se pisin pätkä olla siellä. No kyllä se varmaan voi olla siis ihan tämmöinen tunnin kahden striimi. En tiedä, mutta ne ihmiset ei välttämättä, ei millään, niin kuin mulla itselläkin on 3 teiniä, niin mä tiedän, että ne jaksaa katsoa siis minuutin pätkän. Joo, pitäisi itsekin, mulla on se TikTok-tili, mutta en ole vielä mitään kerennyt laittaa sinne. Pitäisi varmaan sekin laittaa. Se on vähän sellainen porttiteoria nuorille, koska nuorethan on tosi paljon viksumpia kuin mitä me vanhat. Joo, sitten. White Shadow sanoo, että epäilen, että kärtsyillä on lahjattuja tuomareita. Mikä on kärtsy? No varmaan se käräjäoikeus. Niin, joo. Juha sanoo, että antaako käräjäoikeus puhua ja esittää todisteet, kun todisteet käyvät liian kuumiksi valtiota kohtaan? Tuomarithan on valtiolla töissä. Niin, kyllä siellä pääkohdat keretään käymään läpi. Sitä materiaalia on vaan niin paljon, ja sitten me olisi haluttu, että se kestää useamman päivän, mutta tuo 3 päivää on nyt siihen määrätty. Et pääkohdat siellä kyllä päästään käymään läpi, ja ne materiaalithan me tullaan niin kuin paperiversiot julkaisee suomeksi, englanniksi, nettiin ja kaikkea tällaista. Ja Nummelin tulee pitää siis 3 tunnin suunnilleen puheen perjantaina oikeudessa, semmoinen viimeinen puhe, niin mä Akille soitin tuossa, oliko lauantai-iltana, niin mä sanoin, että Aki, meidän pitää tehdä sille, että me sitten erikseen, kun sitä ei saada kuvata, niin me nauhoitetaan hänet jossain studiossa sitten puhuu sen puheen, ja sitten pitää saada englanninkieliset käännökset siihen, hän puhuu se suomeksi. Mm. Siitä tulee semmoinen koronapassisarna sitten, että se on kova. Ja siis tärkeintä on se, että me vaan levitetään tätä tietoa, jengin tietoisuus kasvaa, tämä auttaa sitä, että kun seuraava pandemia, jos tulee, niin jengi ei enää taivu näihin juttuihin, tällaiseen kyykytykseen. Ja sitten voi olla, että paljon ihmisiä sitten ymmärtää, että välttämättä ei ole tarpeen ottaa niitä tuotteita, kun niistä voi tulla haittoja, vaikka ne sitten seuraavaksi myy taas niitä samalla kaavalla. Ja otat taas tämä, niin sitten sä saat elää elämää, ja sitten sä ootkin huonoimmillaan, saat sydänkohtauksen tai silmäsokeena tai joku muu vaiva tulee, tai oot vaikka rullatuolissa neurologiset ongelmat, niin eihän se ole se arvosta. Tämä on niin kuin ennaltaehkäisee sitten tulevia juttuja varten kanssa kaikkea tällaista, että tämä on niin kuin tärkeää siinäkin mielessä. Sitten ehdotetaan siihen teidän tapahtumat. Laittakaa suomenkieliset tekstitykset, niin sehän toimii myös suomalaisille. Joo, kun ne videot nauhoitetaan ensin, niin sitten on tuossa niin kontakteja sitten ihmisiin, ketkä sitten varmaan saa niitä käännettyä suomeksi ja sitten tekstejä tuotettua sinne. Siihen menee hetki aikaa, kun siinäkin on 3 tuntia, niin totta kai pyritään saamaan, että siellä on suomenkieliset tekstitykset. Tämmöinen sitten, että jos on joku, joka pystyy tulkkaamaan englannista suomeksi. Saattaa olla mahdollista, tai siis jos semmoinen löytyy, niin on mahdollista tulla tuonne tapahtumaan niin kuin tulkkaamaan sille, että siellä on niin kuin nämä tulkkilaitteet jengille, jotka haluaa suomeksi kuulla sen, mitä siellä puhutaan. Sitä ei niin kuin nauhoiteta mihinkään nettiin sitä tulkkausta niin kuin sillä tavalla, että eikä se tule niihin dokumenttikuvauksiin, mutta ne, ketkä siellä paikan päällä on, niin jos on joku, joka pystyy niin kuin tulkkaamaan suhteellisen rivakasti englannista suomeen, niin laittakaa mulle viestiä Twitterissä, että Mika Vauhka tai sitten mun Facebookissa Messengeri Mika Vauhkala löytyy sieltä. Niin. Ja jälkikäteenhän näihin saa keinoälyllä tehtyä ne duppaukset ja tekstitykset. Joo, kiinankielinen duppaus ja kaikkea muuta, että se olisi ihan hauska. No me siis meinataan kokeilla näihin meidän lähetyksiin niin kuin just jotain. Nyt toi yksi meidän tiimistä löysi sellaisen nappula, että saa kaikki kielet tyylin keinoälyllä. Jos mahdollista lähettää siitä jotain tietoa meillekin, niin voi auttaa sitten noissa, niin laittaa vaan. Ehdottomasti laitetaan. Linkkiä. Niin sitten täällä Eijäkin kysyy, että tuleeko mitään suomeksi, mutta ainakin eikö se Akinummelin puhettu sitten suomeksi? Se on sitten se 3 tunnin pitkä saara. Se ei ole silloin siellä torstaina tietenkään, vaan se nauhoitetaan erikseen studiossa, niin se on niin kuin suomeksi. Todennäköisesti mäkin sen mun oman puheen sitten nauhoitan vielä studiossa suomeksi, niin kuin ihan suomeksi puhuttuna sen mun oikeudessa pitämäni puheen. Mutta se ei ole silloin sillä torstailla eventissä, se on englanniksi, mutta me saadaan kuvattua se paketti. Mutta kyllä mä sen teen suomeksi sitten kanssa samalla lailla kuin se Akinkin puhe sitten. Niin nyt tuossa Anne sanoo, että nyt on striimi menossa koko aikaa TikTokiin, mutta ei jälkitallenteena. Et sinne ei saa kulma kuin 10 minuuttia maksimipituus.
tulevaisuusvideolla, mutta nyt opittiin joo. tämäkin. Hei TikTok-väki, niin piti lääkkeet ottaa, että pääsee aamupalalle korona-aikana, niin kuin tiedätte, niin casecovidpass.com ja Mika Vauhkala Twitterissä löytyy tarkemmin tieto aiheesta, niin pitää tämmöinen orjuus lopettaa tästä maasta. Joo, sitten Kintsu vielä sanoo, että Aki Nummelin tulee myös meille vieraaksi 30.4. Ja sitten kysytään tällaista, että mihin voi lahjoittaa lipun hinnan, vaikka ei pääse paikalle? No siihen on mahdollista sitten semmoinen, eli casecovidpass.com, jos menee sinne, casecovidpass.com, pystyykö se jakamaan tuohon muuten chattiin tai muualle. Joo, ehkä noin kohta laittaa, niin mä nostan sen sitten tuohon. Siellä on sitten semmoinen kuin support-nappi, niin sieltä pystyy sitten lahjoittamaan ja tukemaan tätä mun työtä. Niin kuin tätä aika paljon menee aikaa tähän viestintään ja kaikkeen ja sitten kuluja tuohon dokumenttielokuvaan, niin sieltä voi lahjoittaa ihan minkä summan vaan. 10€, 20€, 30€ tai 102€ tai 5€, ihan mitä haluaa. Siellä on semmoinen kuin support-nappi, niin siitä pystyy sitten lahjoittamaan. Se on rahankeräysluvan alla ihan toi juttu, että siinä, case-covid-pass. Joo, tuosta se varmaan pitäisi aueta sitten. Support-nappi siellä. Se on siellä support-sivulla lukee suomeksi ja englanniksi juttu, että sen, mutta pääosin siellä on teksti englanniksi siellä tuolla koronapassisivulla, mutta kiitos vaan, jos joku, niin kiitos erittäin paljon. Eiköhän nämä meidän katsojat lahjoittele, kun meillekin lahjoittelee aina niin mukavasti. Kiitos vaan. Eli Tiger kysyy, jos häviit KO:ssa ja valitusoikeutta hoviin ei myönnetä, niin ihmisoikeustuomioistuimeen sitten seuraavaksiko? Eli sitten ilmeisesti pystytään, nyt saatan antaa väärää tietoa, harhaan johtavaa tietoa. Eli sitten voi olla, että siinä on niinku korkeampaa oikeuteen mahdollisuus sitten lähettää vielä paperia. Mutta jos nämä sitten tyrmää kokonaan, että ne ei ata meidän vastaan ollenkaan hovia korkein, niin sitten seuraava on siellä sitten Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, minne sitten lippulappua lähtee eteenpäin. Tässähän tämä nyt nähdään sitten tämä Suomen ja Helsingin oikeusjärjestelmän selkärankana nyt ihan lähiaikoina sitten, että mitä tässä tapahtuu. Se on ihan valtava se valitusten määrä ja perusteet, mitä meillä on jo nyt tarvittaessa hoviin sitten laittaa eteenpäin. Tuomareista ja itse kaikista näistä todisteluista ja Sanna Marinista ja monesta muusta asiasta täällä, niin, ja kaikkea ei ole edes julkaistu nettiin, mitä sitten on. Niin ihan hetki sitten meni, oliko toisessa viikolla vai viikolla, niin oikeuskanslerillekin on mennyt valitus tästä käräjäoikeuden toiminnasta ja mun tiimi on lähettänyt ne, mutta en ole kerennyt niitä julkaisemaan enempää. Ja kaikki tämä toimii sitten meillä argumenttina seuraaviin asteisiin. Et nähdään sitten, jos tilanne menee siihen, että onko hovioikeuden tuomareilla selkärankaa vai ei. Siinähän sitten nähdään. Mutta ihan mahtava. Me ollaan tässä niin kauan kuin henki pihisee. Mahtava tilanne. Kutkuttavan hyvä tilanne, mutta en itsekään ole tiennyt, että on tässä vaiheessa. Niin hyvä, kun tulit just nyt satut tulla tähän puhumaan, kun mekin sovittiin tämä, muistaakseni tammikuussa. Joo, haastattelu. Niin kun mä sanoin vielä, että huhtikuussa, ai helmikuu vai huhtikuu? Sanoit huhtikuu. Et silleen, että sattumaa ei tietenkään ole, mutta meni tälleen hyvin just. Nyt ollaan ihan H-hetki, että viikko tästä, niin viikon päästä keskiviikkona niin on eka päivä oikeudessa ja mä puhun siellä ja lähtee homma käyntiin ja kalenteri pistetty kiinni kaikelta muulta sitten siihen. Hauska nähdä, mitä tapahtuu. Mä itse ajattelen tälleen, tämä on vaan nyt väite, en voi tietenkään todistaa asiaa, mutta mä väitän, että nämä vastapuolen valtiojuristi, siellä on tämmöinen kuin Merilampi Oy ja Jussi Ikonen on siinä sitten niiden hallituksen puheenjohtaja, jos katsotte netistä, niin Mikko ja Helenius on sitten Fazerin, niin mä uskon, että he päässään ja sydämessään omassa tunnossaan tietää, että mä oon niinku oikeassa näin päin pois, mutta ne on lähtenyt tähän näytelmään mukaan sitten saa hyvää rahaa Fazerilta ja valtiolta, kun puolustaa syrjintää. Ja mä uskon, että ne tuomarikin tietää, mikä tässä on niinku oikeasti totta sydämessä ja päässään, mutta se, että onko he sitten teatterissa mukana vääryyden puolella vai ei, niin he sitten itse tekee sen valinnan siitä. Mielenkiintoista nähdä, että minkälaisen paperin nämä tuomarit sieltä sitten rustaata ensimmäisen istuntojen jälkeen. Ja suunnilleen tästä näin noin 5 viikkoa tästä eteenpäin, niin kun kuukauden sisällä pitäisi tulla se päätös sieltä suunnilleen niin viimeistään, niin ei ole ehkä kuin 5 viikkoa, noin kuukausi, niin meillä on jo käräjäoikeuden päätös tiedossa, että oliko ok, että suomalainen mies ei ilman lääkkeitä terveenä pääse aamupalalle istua edes pöydän ääreen vai ei. Miten mä epäilen, että ne antaa sun voittaa ja hautaa sen kaiken sinne jonnekin kaiken muun sälän taakse, että sä et vaan voisi viedä tätä eteenpäin? Katsotaan, tässä on monta teoriaa,
monta salaliittoteoriaa tota liikenteessä, että miten tämä homma tästä etenee, mutta se mitä mä itse olen tässä havainnut, mä en tiedä, onko sä Ode itse muuten tietoinen näistä tuomareista? Ei mitään. No, mä oon niistä postannut muutaman kerran, mutta mä kertaan tähän ja kerron porukalle uutena. Eli siellä on siis kolme tuomaria, Markku Saarikoski, se on se puheenjohtaja tavallaan tässä oikeudenkäynnissä, sitten on Marko Lepistö ja sitten on määräaika, ne on niin kuin virkasuhteessa käräjäoikeuteen ja sitten on määräaikassa työsuhteessa sitten Noora Nykänen käräjätuomarina, nuorempi nainen. Ja Markku Saarikoskesta vihjeen kautta saatiin tuossa viime syksynä sen toisen valmisteluistunnon kautta tämmöinen tieto, että hän on 2021 nimitetty Sanna Marinin hallituksen toimesta tämmöiseen osa-aikaiseen valtakunnan sovittelijan virkaan. Sitten häneltä ei löytynyt sidonnaisuus- ja sivutoimirekisteristä mitään mainintaa tästä kytköksestä, vaikka se pitäisi olla siellä. No me tehtiin sitten hänelle huomautus siitä, ja sitten se korjasi se asia. Sillä ei ollut ollenkaan sitä siellä, eli se on syyllistynyt vähintäänkin virkavelvollisuuden laiminlyöntiin. Se on myöntänyt sen kirjallisesti. Mä oon tämänkin postannut X ja Facebookiin. Mikä tekee tästä nyt erittäin mielenkiintoista on se, että hän työskentelee ihan hänen oman kirjensä mukaan, niin työ- ja elinkeinoministeriön alaisuudessa on tämä hänen virka. Ja Sanna Marin 2021, oliko heidän elokuussa, Iltalehdestä Iltasanomista löytyy, kun laitatte Googleen. Sanna Marin sanoi, että työ- ja elinkeinoministeriö on niin kuin avainroolissa ollut koronapassia suunnittelemassa. Ei tarkoita nyt, että Markku Saarikoski on ollut suunnittelemaan sitä, mutta hän on yhtä aikaa töissä, parhaillaankin osa-aikaisena työ- ja elinkeinoministeriön alaisuudessa valtakunnan sovittelijana. Ja nyt hän on tuomitsemassa keissiä, missä hänen niin kuin tämä ministeriö, minkä alaisuudessa on, niin on ollut koronapassia niin kuin laittaa käyntiin Suomessa. Eihän tämä ole ok. Tähän on esteellinen. Eikö tässä pitäisi olla niinku jääviys? Joo. Suomen rehellisessä oikeusjärjestelmässä tämmöisen perusteella. Aivan täysi. Aivan täysi. Ja siis hänhän on meidän mielestä täysin jäävi. Eihän tämmöistä voi käydä läpi. Tai niinku saa antaa tapahtua. Ja miettikää sitä, että hän on niinku, hänen esimies antoi hänelle sitten, että on ihan ok jatkaa. Kaiken maailman selityksillä ja sepityksillä. Tässä on semmoinen juttu, että mä aina käytän tätä esimerkkiä, että kuvitelkaa, että Markku Saarikoski olisi osa-aikaisesti Fazerilla töissä. Fazerillahan on ulkomaillakin toimintaa. Ja sanotaan, että se tekisi vaikka lakiasian konsultointia tai vaikka ulkomaan bisneksissä Fazerille. Sitten hän on yhtä aikaa tuomarina niin kuin nytkin. Sitten tulee oikeuskeissi, missä Fazeri on haastettu oikeuteen, jossa hän on osa-aikaisesti töissä, vaikkakaan ei Fazerin koronapassijuttuihin liittyen. Niin kuinka lojaali sä oot sille Fazerille, kun sun toinen tavallaan työnantajaketjussa oleva niin kuin taho on haastettuna oikeuteen. Eihän tämä voi olla näin, mutta tälleen tämä on. Ja sitten kuunnelkaa Marko Lepistö. Tämä oli ihan siis, mun lakitiimi siis oli ihan ihmeissään, kun tämä paljastui sitten. Marko Lepistö on ollut tuomitsemassa semmoista keissiä, missä pariskunta oli menossa tuohon naisten klinikalle ja joku lapsivesiasia, eli Tenava tulossa, ja ne oli kieltäytynyt maskin käytöstä tai niin kuin joku tämmöinen. Niin se tuomitsi tämän niin kuin vastoin tätä, niin kuin tämän pariskunnan tappioksen keissin ratkaisi. Ja sitten se oli kirjoittanut sinne papereihin ja syyttänyt niitä koronadenialismista. Eli hän on ollut kaksi asiaa. Tuomitsemassa vastaavan tyyppistä niin kuin koronaan liittyvää asiaa ja sitten osoittanut olevansa asenteellinen, mikä on myös kielletty näissä tuomariohjeistuksissa. Eli siellä on nyt kaksi tuomaria, niin kuin sanoin tuossa lähetyksen alussa, jotka on esteellisiä meidän väitteen mukaan ja näiden argumenttien mukaan. Nämä on ihan täysin loogisia, kuka tahansa ymmärtää nämä. Kuka tahansa. Niin. Ja tästä Noora Nykäsestä, niin siitä ei ole löydetty mitään niin esteellisyysasiaa. Ja te olette tuonut nämä julki ja silti heitä ei ole niin kuin jäävätty näistä keisseistä. Joo. Petri Voima, heidän esimies, sanoi, että tämä on nyt vähän tälleen oikaistu, mutta että ei tässä ole mitään ongelmaa. No, eli me saadaan sitten, nyt kun tämä eka käräjäoikeus menee, niin tarvittaessa sitten valittaa näistä tuomareistakin sinne hovioikeuteen kaiken muun valittamisen lisäksi. Ja sitten hovioikeus saattaa tehdä niin, että ne palauttaa tämän homman käräjille uudestaan. Siis nyt punnitaan oikeasti, että mikä on se selkärangan määrä. Osaamisesta ei ole kysymys. Ei ole kyse älystä, ei ole kysymys luetu ymmärtämisestä, ei ole kysymys siitä, etteikö tiedetä, mikä oikein ja väärin, vaan nyt mitataan se niin kuin henkinen selkäranka ja moraali sitten tuolla niin oikeuslaitoksen tuomareissa. Todella, todella mielenkiintoinen tilanne kyllä, ja sanon, että herkullinen tilanne, niin ei pitäisi sanoa, mutta kun on Fazeri kyseessä, niin voiko sanoa silti herkullinen? Niin, ja siis mä oon aina sanonut tässä sen, että itse tullut urheiltua koko elämä kaiken näköistä ja kilpailtua ja muuta, niin siis parhain asetelma on se, että sä oot tavallaan altavastaaja. Kyllä. Siis se on niin kuin parhain asetelma.
Ja nyt on tismalleen semmoinen tilanne. Mm. Jotain, niin kuin sanoit, David ja Koljat. Lopulta se Koljat, en tiedä kuinka iso kaappi oli, mutta sehän oli 17-vuotias David pisti kiven linkoa ja siellä koljattiin keskelle päätä ja siellä se lopulta makasi 180 asteessa kuolleena maassa sitten filistealainen rääväsuu. Näin voi tapahtua. Niin näinhän no, ei siis pitänyt käydä, mutta näin kävi. Kyllä. Kyllä, siis mä niin kuin jotenkin uskon siihen, että energeettisesti asiat menevät oikein, ei ehkä heti, mutta jossain vaiheessa.